ajatella, että me ollaan vastuullisuusbisneksessä ja energia on meille väline sitä toteuttaa. Ja jokainen energia-alalla toimiva henkilö ja yhtiö kyllä tietää, että valtavassa murroksessa ollaan, uusiutuvat energiamuodot lisääntyy koko ajan ja meidän asiakkaatkin on kiinnostunut paljon enemmän vastuullisuudesta ja miten heidän kiinteistöt ja muut lämpiää. Meillä on Nivoksella aika laaja tulevaisuuteen tähtäävä asiakkuuden hallinnan visio. Ja siihen liittyy kiinteästi erilaiset asiakkuusjärjestelmät, missä asiakastietoa on. Ja eCraftin kanssa me nyt kehitetään meille hyvinkin laajaa CRM-järjestelmää, josta ensimmäisiä askelia on otettu. eCraftin kanssa työskentely on ollut aivan mahtavaa. Mä oon pitänyt siitä erityisesti, että miten hyvin workshopit on järjestetty, miten hyvin te olette pyrkineet ymmärtämään meidän liiketoimintojen tarpeita, meidän strategisia tavoitteita. Me ollaan käyty paljon taustamateriaalia yhdessä läpi ja mun mielestä on huikeaa, että miten teidän tekniikan osaajat osaa kuitenkin yhdistää sen yrityksen tavoitteet liiketoiminnassa siihen teknologiseen ratkaisuun. Meidän ei tarvitse olla asiantuntijoita siinä teknologian kehityksessä, vaan eCraft tuo tosi proaktiivisesti, niin kuin sanoin, niin meille ratkaisuja ja ajatuksia, että miten kannattaa tehdä ja miten jollain muilla toimialoilla kenties niitä asioita on tehty.